Nyt lähti. Mikä se on se merkki? Da Bomb, the final answer. Ja kuinka monta Scoville? 1,5 miltsiä. Tää on vähän turhan kova haaste kyllä avata tää pullo. Nyt kun ensin saa tästä auki, niin... Eli Da Bomb. Eli 1,5 miltsiä Scoville. Miltä se? Anna mä haistaa. Joo, se on just toi haju. Just toi ekstrakti haju. Joo, niin on. Se on ihan niinku tossa pippurisumutteessa. Hyi vittu mitään. Mä en laita oikeesti kovin paljon. Kuumottaa vitusti. Hyi vittu sen. Joo, tää on aika paha kyllä. Tää niinku riittää. Tää tulee olemaan aika paha setti kyllä. Otta ne vielä piiloit pois, se on vähän vittumasta jos chiliä sormi. Joo, terve. No niin, tässä nyt ois tehtävänä syödä vähän tämmöstä 1,5 miljoonan Scovillen Da Bomb Final Answer maustekastiketta. Tässä on vähän jo pohjustettu tätä tapahtumaa syömällä semmoista, mitä se nyt 120 000 Scovillea kevyttä kastiketta ja sitten vähän kotikasvatettua chiliä ja nyt meillä tässä on varusteena tosiaan leivät, missä on tätä kyseistä 1,5 miljoonaa Scoville kastiketta ja vähän nenäliinapaperia ja vähän olutta tässä näin. Eiköhän me nyt niinku sen enemmän puheitta niin lähdetä hommiin, että jos jollain on sanomista, että tämä on helppo homma, niin voi itse kokeilla. Ota mennä. Se on pistävä. Samalla lailla pistää kuin se aikaisemminkin. Mut. Nyt alkaa nousta vähän kysely. On muuten helvetin pahan makusta. On. Siis se on niinku, se on kun laittais pippurisuudet suuhun. Nyt alkaa muuten vähän polttaa. En mä vielä ota kakea. Nyt vois ottaa vähän olutta. No Jukka, onko tervet mätöt? Kyllä se on aika väkevä. Ei jos oikein pysty puhumaan, kun suusta vuotaa vettä niin paljon. Leivät Well häntys! Laitetaan vähän kemiallista puhdistusainetta, niin homma helpottaa. Ai vittu. Jääkö toiset leivät? Toiset leivät tulemaan. Mulla on erittäin epämiellyttävä olo. On kyllä niinku kokemuksesta sanoa, että habanerot jää aika paljon kauas taakse. Älä vitti naurattaa. Mä oon se huonompi tästä osapuolesta. Toinen vetää olutta ja toinen liittyen enemmän.
Kyllä pyrkää vähän huono. Ihan hyvältä tuntuu. Ja tuntuuko se vaan siltä, mutta tuntuu, että olisi vähän otsa hiessä. Toi hyvin olla. Myös kuva vähän Jukkaa. Mulla on pilakoneelta ihan justiis. Joo. Mikä fiilis? Ihan jees. Miltä nyt tuntuu? Polttaa. Täydellinen olla. Oliko siis 10 kertaa kovempi kuin se edellinen? Oli. Oli. Musta tuntuu, että alkaa niinku vaan tuntuu enemmän ja enemmän. Ei pysty olla juomutta. Jogurttia. Nyt kyllä mä vedän. Onko se vatsaan siirty se puolella? Ei, kyllä on se hattuu suulla. Jogurtti vastaan ehkä vähän paremmin. Yes, mom. Ei mitään kuvaa chilin syönti yritystä. Ennätys 1,000,000% chilin tahnan syönti. Ennätys on just tässä kuvauksessa. Sitä on voimassa. Pojat, nyt lähtee jogurttia. Miks täällä on lase? Oi. Hyvän näköistä jogurttia, mä toimin erittäin asentaisesti. Jogurttia, Tää oli vielä vitun vähän siinä sitä. Jogurttia. Ei siinä oo. Viimeistä viedään siis. Jogurttia on loppu. Maito, onks maitoa? Mä laitan maitoa. Voi kuvaa just. Vyry ja Jukka on nauttinut jotain. Se ei lähde pois. 1,000,000 kertaa chilitahnaa, mikä on äärimmäisen voimakas. Ei, nyt siis taas tehdään niinku uutta materiaalia YouTubeen. Jogurttia. Vittu on vaivassa näköisiä kavereita. Tässä näin.